Tervehdys, on Suurleuka täällä ja oluttestissä jotain olutta. Voiko Suomen paras olut olla hyvää? Onko se parasta? Kaikkien aikojen paras. Ainakin 2021 vuoden kaikkien aikojen paras. Olarin Panimon Runaway Neipa lähtee tuosta testiin. Tyhjä pienlasi on kohta täys olutta. Vuoden olut 7,1%. Kansainvälinen finaalituomaristo luonnehti IPA- ja APA-sarjan voittajasta kokonaiskilpailun ykköseksi tuomaroitua olutta hyvin tehdyksi. Erinomaiseksi tyylinsä edustajaksi tuomaroinnissa huomioon kiinnittivät kutsuvat hyvät aromit ja tuoreet humalat, jotka toivat oluen useita eri tasoja. Kokonaisuus on sekä kompleksinen että helposti juotava. Se on siinä. Se on nyt tänne räntsille asti rantautunut. Kiitos Raikille, joka se mulle toi. 7,1% ihan ok, miksei. Tölkki on tommonen hyvin tyypillisen Panimon edustaman tyylin näköinen ja se voi jakaa mielipiteitä, mutta jos olut on hyvä, niin se ei ole paha ja sieltähän se sitten sujahtaa. 7,1% on aika vahvaa, mutta se on vähän siinä rajalla, että mulla alkaa ne 8, 8,5 siitä ylöspäin olla jo vähän sellaisia, että ne on turhan tyde, että tää on just sellainen kuin siellä omaa suosikkisarjaa ihan ehdottomasti yläpäässä. Ja kuten voi todeta, väri on aivan täydellinen. Siis toihan on todella mahtavan näköinen. Ja tuoksu on kyllä ihan mieletön. Mulla on silti vähän sellainen kriittinen asenne, varsinkin sen takia kun Raikki on tällaisen juonut ja sanoi, että ei se nyt kummonen ollut. Tuoksu on vaan jotenkin sellainen niin kuin ihan järjettömän hyvä. Mistä sitä on rakennettu? Vesi, ohra, kaura, vehnä, humala, Mosaic, White, Idaho 7 humaloita ja tietysti hiivaa. No, ei se voi kovin pahasti metsään mennä. Me on ottanut siitä hetkestä lähtien, kun tämä julistettiin parhaaksi olueksi tänä vuonna 2021. Sitä hetkeä, että pääsen maistamaan ja se koittaa nyt tänään. Tänään on muuten, jos se jotakuta kiinnostaa, niin 18. päivä marraskuuta torstai kello on 17.20. Saa nähdä, milloin tämä video on tuubassa, mutta ei se mitään. No, onhan tämä nyt ihan järjettömän hyvää bissää. Tämä vie ihan sinne juurille. Silloin kun minä ihan ensimmäisiä kertoja maistelin oikeasti todella hyviä bissejä. Kiitos muuten Erkki Hämeelle, pienneipapoille, joka toi tänne sellaisia. Ja itse asiassa taispa muuten joo. Ei unohdeta Bönthöö-mestaria, sehän kävi muuten ekaa kertaa täällä niin vähän aikaisemmin jo ja toi jotain herkkupalo jo silloin tarjolla, niin muuten olikin. Mutta yhtä kaikki molemmat mestarit on maistattanut mulla järjettömän hyviä bissejä ja siitä se viimeinen niitti lähti kunnon innostus tämmöisiin laatuoluisiin. Ja sen jälkeen on tullut kyllä huteja, mutta tää jo tulee mieleen suorastaan ne ajat, milloin niin kuin innostui hyvistä oluista. Kokonaisuus on kaiken kaikkiaan vähän kuivahko ja katkero, joka sopii tosi hyvin tähän. Reipas alkumaku, kivasti kuoha poreilee tuossa suussa ja sit alkaa humaloinen ilotulittelu ja sitä riittää jonkun verran kyllä. Se on tosi kiva homma. Tässä on oikeasti sellainen mukava niin kuin monipuolinen ote. Sellaista tiettyä trooppisuutta, sitruksisuutta, meininkiä, mutta samalla jotain niin maanläheistä, että se sopii kivasti kyllä. Tää on selkeä. Jotkut on hyviä, mutta epäselviä. Tää taas toimii. Tää on luiransa. Mun on pakko nyt tässä näin katsoa täältä näin tosiaan tästä muun sovelluksesta, että miten ihmiset on ottanut tämän vastaan, koska tämähän on ollut tää olut kaiketin olemassa, että tätä ei varsinaisesti ole tehty tuota kilpailua varten. Tai en tiedä, mutta siis että tää on ollut siinä missä muutkin, että sit se on tullut vaan yllättäen tämmönen maine sille. Olisiko näin? Joku voi korjata. Mutta ryhdikäs vihreä ja oikeasti kunnolla ammo-aromihumaloitu utukali. Joo. No joo, täällä on kyllä porukkaa tykkäynyt. 3,76 saa tuolla Pintbliisissä sitten. Mutta täällä on ihan hyviä arvioita. Joo, hyvä sitrus, ei liikaa humala potkua. Joo, no mun mielestä tää on mainio. Siis ihan kokonaisuus toimii järjettömän hyvin. Ei ehkä täydellinen kuitenkaan, mutta tää on kyllä parhaimpia, mitä on tällaisia juona. Enkä osaa nyt äkkiseltään tässä edes nimetä mitään parempaa. Voi olla, että sieltä uran alkuvaiheelta löytyy joku ollut, joka on saanut varmaan 10 tai 9, mutta niin se makuaisti ja kaikki muuttuu. Tää on hyvä. Ihan ensi alkuun niin semmonen hyvin mallasmainen maku.
joka alkaa pikkasen painostaa jossain kohtaa, mutta ihan välittömästi alkaa humaloiden ilotulittelu. Kepeyttä, sitruksisuutta, pientä raskauttakin silloin tällöin, mukava meininki. Ja jälkimaku toimii, se on hyvä. Ja ihan se ensimmäinen huomio, kun juoma tulee suuhun ja asettuu tonne, niin on se, että se vähän kuohahtaa. Eli tässä on kivasti hiilihappojakin. Jos tätä olisi ihan pakko vähän muuttaa johonkin suuntaan, niin todella, todella pienen verran vähän lisää makeutta tai semmoista tietynlaista kepeyttä ja painostavuutta, pientä katkeroa ihan vähän vähemmän. Mutta sitten todella vähän tähän hipoo täydellisyyttä. Ja pisteet onkin poikkeuksellisen hyvät. Erittäin kriittisellä tuulen lähin tähän, että kun tämä on kuitenkin niin hyvä, ettei se varmaan ole mistään kotoisin oikeasti. Erittäin positiivinen yllätys ja se tuo tälle oluelle 90 ihan järjetön. Tämä on vaan hyvä. Ei voi antaa vähempää. Tämä toimii luirassa. En varmaan ole kyllä, siis en muista, että olisi juonut parempaa olutta. Ehkä ikinä nyt, kun tarkemmin miettii tätä asiaa. Tämä toimii. Mie tykkään järjettömän paljon tästä. Oho, se meinaa jo kohta loppuun. Hei, kiitti, kun katselit tämän oluttestivideon. Mie tästä näin hörsin tämän naamarin ja katsellaan taas joskus. Moi.